nauhoitus päälle ja tänään puhutaan lakosta. Mä yritin katsoa, että oisko ollut selkouutisissa tai selkosanomissa lakosta artikkelia, mutta siellä on vain presidentin vaaleista nyt juttua ja ei ole vielä lakosta, mutta se varmaan tulee ehkä sitten ensi viikolla tai pian. Mut aloitetaan vähän lämmittelyä. Minkälaisia oikeuksia ja velvollisuuksia ihmisillä on? Tässä on 4 kuvaa. Mitä ajattelette, että nämä 4 kuvaa voisi tarkoittaa? Mitä tunnistat sieltä? Oho, anteeksi, laitetaanpa tuo vielä uudestaan päälle. Tässä on 4 ihmisen oikeutta. Nyt jos tunnet Suomen lainsäädäntöä tai lakia, niin millaisia oikeuksia meillä täällä Suomessa on? Ja sitten Selin, sä voit kommentoida, mitä Turkissa on, onko samanlaisia perusoikeuksia ihmisillä. Tämä on ihan lakikirjan mukaan. Mitä nämä tarkoittaa? No, mä luulen, että ainakin yksi näistä on oikeus osoittaa mieltä. Joo, joo. Mä kirjoitan niin kuin sä sanoit, se on ihan oikein oikeus osoittaa mieltä. Ja sillä on lakikirjassa on sellainen kuin sananvapaus, eli on oikeus puhua. Ja tämä liittyy, mitä viime viikolla puhuttiin myöskin siitä journalismista, niin on myös ei vain journalisteilla, vaan ihmisillä yleensä on Suomessa sananvapaus, on oikeus olla mieltä asioista. Joo, mitä oikeuksia vielä? Se on äänestys. Joo. Joku. Joo. Joo. Aha. On oikeus Yes. äänestää. Joo. Tämä on sama. Tämä on tasa-arvo. Ei. Joo, no tavallaan joo, että on niinku sellainen, mä kirjoitan tähän tasa-arvo. Sitä on vähän tarkemmin vielä, mitä se tarkoittaa, niin sitä on määritelty, mutta että ihmisillä on oikeus elää rauhassa ja saada, heistä huolehditaan ja tasa-arvoiset oikeudet kaikille. Sitten siellä on vielä 2 kuvaa. Tuossa on ainakin yksi tosi iso kirja, mitä se voisi tarkoittaa, mihin Suomessa asuvalla ihmisellä on oikeus. Onko se koulutusoikeus? Joo. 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 Koulutus ja se on niin kuin oikeus saada koulutusta, kyllä. Joo. No, tässä on tällaisia erilaisia symboleja. Mitä se voisi Suomessa tarkoittaa? Uskonnon vapaus. Liikeminen, liikkuminen, uskonnon. Eli Suomessa saa uskoa vapaasti, eli uskonto ei ole, kukaan ei voi sanoa, että et saa kuulua johonkin uskonnolliseen ryhmään. Sinulla on vapaus itse valita uskonto. Joo, tuleeko mieleen jotain muita oikeuksia? Tässä ei ole ihan kaikki, mutta ehkä tärkeimmät. Onko liikkumisoikeus olemassa? Joo, joo. On oikeudet. Siitä on ehkä, jos sä tarkoitat niitä jokamiehen oikeuksia esimerkiksi, tai jokaisen oikeudet, se on uusi.
Ja sitten liikkuminen myös, mites matkustamisessa? Matkastumisliikus. Periaatteessa kaikki Suomessa asuvat ihmiset tai Suomen kansalaiset, niin he saa vapaasti poistua Suomesta ja tulla takaisin Suomeen, eli paitsi silloin, kun on joku poikkeustilanne, pandemia tai mutta normaalisti on oikeus liikkua vapaasti, niin se on yksi oikeus myös. Selvä. Onko myös oikeus saada terveydenhoitoa? Kyllä. Terveydenhoito ja ylipäätään sellainen, että jos esimerkiksi on lapsi, niin jokaisella lapsella on oikeus saada hyvää huolenpitoa, koti, ruokaa, että hän pääsee kouluun. Eli Suomessa ei ole mahdollista se, että, tai jos on, niin sitten siihen lastensuojelu puuttuu tosi nopeasti, että lapsella ei olisi näitä. Eli jokaisella lapsella on oikeus turvalliseen kotiin myös, että se on aika laaja toi niin kuin huolenpito. Terveydenhoito on. Se kuuluu kaikille. Joo. No, katsotaan. En enää muista, mitä mulla on seuraavalla sivulla. Tässä on just näitä, mitä sanoitte. Eli on toi kotirauha. Sitten on 0–9 vuoteen on ilmainen peruskoulu. Plus sitten nyt on myöskin laajennettu sitä, että huolehditaan siitä, että lapset, onkohan se 23 vuotta se niin kuin laajennettu oikeus, että huolehditaan lapsista myös tuon peruskoulun jälkeen. Että aikaisemmin se oikeus oli sinne 9. luokkaan asti, mutta se huolenpito jatkuu vielä sen jälkeenkin. Että nuorista ollaan kovasti huolissaan. Sitten toi kieli. On 2 virallista kieltä, on oikeus niin kuin tehdä työtä ja hankkia rahaa ja saada hoitoa, jos on sairas. Ja sitten on tärkeää se, että lapsista pidetään huolta, on äänioikeus. Siinä oli ehkä niitä tärkeimpiä. Ja perustuslakia, sitä tarkistettiin vuonna 2000. Ja tuolla kun kommentoitte, että se tasa-arvo laki on sama kaikille ihmisille, niin on oikeus elää rauhassa ja olla vapaa ja turvassa. No sitten tämä oli, mä pyysin ChatGPT:ltä, mä pyysin häneltä graafin tästä, että minkälaisia oikeuksia on. Mä syötin sinne Suomen laista dokumentin ja se keräsi minulle tällaisen graafin. Mä en ole ihan tyytyväinen tähän, mutta katso tätä graafia ja kommentoi. Täällä on muutamia tällaisia asioita kerätty. Että täällä on ihan samoja, mitä puhuitte, mutta sitten täällä on tämä oikeuden merkitys, niin tämä on mun mielestä vähän hassu. Oletko samaa mieltä? Tarkoittaako tämä tärkeysjärjestystä? Joo, tai se tarkoittaa sitä, että kuinka tärkeä tai mikä sen oikeuden merkitys on, niin tämä tosiaan ei ole ihmisen tekemä, eli ei ole Joo. totta. Mitä ajatuksia Selin sulle tuli tästä? No, minusta on vähän hassu, että ihmisoikeudet on, eli eivät ole Joo. niin tärkeitä muka, Joo. mutta joo. Joo. Mä olen ihan samaa mieltä, eli laitetaanko tähän, että emme ole samaa mieltä ChatGPT:n kanssa, sinne pitäisi, että se olisi jotenkin vähemmän tärkeää kuin oikeus osallistua vallankäyttöön.
Mitäs muuta voisitte kommentoida? Mikä näistä teidän mielestä on tärkein? Mitä Polina ajattelet? Mä ajattelen, että se vain kaunis kuva. Joo. Joo. Ja, Joo. ajattelen, että tasa-arvo on tärkeää, joo. Joo, joo, se voisi olla ehkä täällä. Mä luulen, että jos me vähän annetaan feedbackia palautetta tuolle tekoälylle, niin ehkä me voidaan ottaa nämä täältä pois. Ja me voidaan sitten jatkaa sitä keskustelua sillä tavalla, että varmasti tämä tasa-arvo ja että ei saa diskriminoida ketään, niin se on tosi tärkeä. Mitäs muuta, mihin voisit kiinnittää huomiota? Sananvapaus myös, ihmisoikeudet, mikä oikeudet, kaikki, joo. Ei, joo. Joo. Et noi on varmaan sellaisia niinku isoja globaaleja juttuja, tasa-arvo ja syrjinnän kielto ja sitten no toi on ehkä Suomessa oikeus terveydenhuoltoon niin tärkeä. Onko kaikkialla oikeus opetukseen, missä ei ole? Mä luulen, että suurimmassa osassa Euroopan maissa on niin, että tai koulutus kuuluu kaikille, mutta sitten jos me mennään kehittyviin maihin, niin kaikissa maissa ei välttämättä tai ei ole automaatio, että jos ei ole rahaa, niin ei ehkä pääse kouluun. Mitäs tuleeks? Tao, haluatko kommentoida jotenkin? Jo tämän länsimaalaisten oikeuteen, mitä puu mukaan Kiina saa niin huono kaikessa ihmisoikeudessa, sananvapaudessa, kokoutumisvapaudessa, yhteistymisvapaudessa, oikeusyhteisessä, uskonnon ja omatunnon vapaudessa. Joo. Kaikkialla on kysealaista. Joo. Hei, anteeksi, mulla se on jostakin syystä ovikello. Mä käyn ihan nopeasti. Ja miten näkisitte, mitä nämä kuvat vois tarkoittaa? Mitä meiltä odotetaan? No, ensinnäkin odotetaan veroja. Me maksetaan veroja ja miksi me maksetaan veroja? Esimerkiksi saadakseen ilmaista terveydenhuoltoa. Kyllä, esimerkiksi ja sitten nämä liittyy toisiinsa. Infrastruktuurin ylläpito ja koulutus ja monet asiat, joo. Mitä vielä? Mitä velvollisuuksia meillä on? Toiseksi odotetaan, että käydään armeijassa. Joo. Minkälainen Selin Turkissa on? Onko Turkissa myöskin, onko niin kuin samantyyppinen? Kuka menee armeijaan Turkissa?
Miehet. Joo. Naiset ei mennä. Saaks mennä, jos haluaa? Jos No nainen haluaa mennä. en tiedä, tietääkseni ei, mutta Joo. joo. Silloin kun mä itse olin 18 vuotta, niin mun tosi monet kaverit menivät armeijaan. Ja jos silloin olisi naiset saaneet mennä, niin olisin varmaan mennyt armeijaan, mutta silloin ei vielä onnistunut. Mutta nyt tällä hetkellähän Suomessa voi. Ja aika monet tytöt käyvät armeijan. Ei kaikki, mutta aika monet kuitenkin. Et se on ehkä sellainen itsenäistymisen riitti joillekin tytöille, mutta siitähän keskustellaan nyt paljon, varsinkin nyt kun on tämä NATO-jäsenyys ja että miten se vaikuttaa. Mutta joo, asevelvollisuus meillä on, että kaikki Suomen kansalaiset 18-vuotiaat kutsutaan armeijaan. Ja sitten jos ei halua käydä armeijaa, niin tiedättekö, mitä vaihtoehtoja Suomessa on? Kolme. Yhteiskunnan palvelu on se yksi. Joo. Ja mikä se kolmas vaihtoehto on? Siviilipalvelu. Joo, se on niin kuin yhteiskuntapalvelus on sama. Esimerkiksi voit mennä vaikka, no jos sä olet, vaikka jos sun ammatti on kokki, niin sit sä voit mennä johonkin ravintolaan suorittamaan tätä palvelusta. Eli sä teet ilmaiseksi työtä puoli vuotta johonkin ravintolaan ja suoritat sen siviilipalveluksen siellä. Mutta sitten on yksi vaihtoehto vielä. Jos et halua tehdä siviilipalvelusta tai asevelvollisuutta. No sit sä voit mennä vankilaan. En tiedä, onko joku valinnut tämä. On varmaan joku valinnut. En tiedä varmasti, että kuinka pitkä se aika on. Et totta kai sitten on niitä tilanteita, että on sairas tai on saanut lääkäriltä vapautuksen tai muita, mutta yleensä nämä kolme vaihtoehtoa on Suomessa. Onko Suomessa mahdollista vaikka maksaa tietyn määrän rahaa, En usko. että ei Joo, en menisi? usko. Joo. Onko Turkissa? Joo, mä kysyin, koska tässä se on yksi vaihtoehto. Okei, joo. Joo, mä olen aika varma, että ei ole mahdollista Suomessa, mutta en ole nyt tämän asian spesialisti kyllä. No, tässä on vielä kolme kuvaa. Mitä vielä? Mitä velvollisuuksia meillä on ihmisenä? Meillä on perheen, koska perhe on yhteiskunnan, mitä sen, Tukipilari. yksikö, ei. Yksikkö, joo. Hienot sanat, yhteiskunnan yksikkö. Joo, kyllä. Mitä on siellä, onko ihmisillä on velvollisuutta noudattaa lakia? Onko se kuuluu siihen? Kyllä. On. No sitten kun meillä on oikeus saada koulutusta, niin meillä on myös velvollisuus. Palvella yhteiskuntaa. No joo, palvella yhteiskuntaa ja sitten niin kuin jos liittyy tähän kouluun, niin sen nimi on oppivelvollisuus. Okei. Joo, eli se on, että meidän on oikeasti pakko käydä koulua, että se pitää hoitaa tavalla tai toisella se. Peruskoulu ainakin, minimi. No sit jos me nähdään kadulla vaikka joku on hädässä, joku ihminen tai on joku onnettomuus tai joku, niin onko meillä velvollisuus toimia?
tiedän, että globaalisti ihmiset yleensä aina haluavat auttaa, jos on joku ongelma tai joku, mutta onko siinä joku lainsäädännöllinen syy? Onko laissa joku sellainen asia, joka sanoo meille ohjeet, että nyt sinun täytyy auttaa, jos sinä näet ihmisen, joka on hädässä? Kyllä meillä on lain mukaan velvollisuus auttaa, eli meidän täytyy auttaa toisia ihmisiä, jos he ovat esimerkiksi just näemme jonkun ihmisen ja on auto-onnettomuus, niin me emme saa reagoimatta mennä ohi, vaan kyllä jos me huomaamme onnettomuuden, niin meidän täytyy aina auttaa. Voiko sitten haastaa oikeuteen, jos ei auta ihmisille? No periaatteessa voi. En tiedä, tapahtuuko sitä ja onko sellaisia tapauksia. En osaa sanoa, mutta kyllä varmaan. Mutta se on ihan tosiaan, että kaikkien täytyy auttaa, jos on joku tällainen. Se on tietysti vähän eri asia, että jos ei ole ihan varma, että onko tässä niinku todellinen tilanne vai ei, niin joskus puhutaan, että on veteen piirretty viiva, eli emme voi ehkä erottaa, että milloin on sellainen tilanne, että täytyy auttaa ja milloin se on sitten taas sellainen feikkitilanne. Mut joo, sitten on vielä, Suomessa täytyy olla nimi, täytyy olla vähintään sukunimi ja sitten 1-3 etunimeä. Onko teidän kotimaissa aina etunimi ja sukunimi? Onko se pakollinen? Joo, Turkissa on. Kuin monta nimeä on Tao Kiinassa? Minusta sama, minä tiedän. Mutta ehkä sama kuin Suomessa pitäisi olla. Joskus on 2 sukunimiä. Onko se Suomessa vain 1 sukunimi? Joo. Kiinassa on mahdollisesti 2 sukunimiä. Joo. Joo, kyllä Suomessakin on mahdollista olla niitä kombinaatioita, että on vaikka, jos menee naimisiin, niin miehen ja naisen sukunimet, mutta sukunimi 1 ainakin täytyy olla. Joo. Mites Polina, onko kuinka monta nimeä täytyy olla ihmisellä? Ukrainassa on vain etunimi ja sukunimi ja myös isän nimi, en tiedä Joo. mitä tässä on. Joo, kyllä Suomessakin historiassa oli vaikka, mä olisin Marja Reijon tytär, mutta siitä on tosi kauan aikaa, kun niitä käytettiin. No, se on ehkä sellainen trendi, että mun serkut ovat kaikki, niillä on niin kuin isän nimi, että on vaikka Anna, Timon tytär ja sitten sukunimi, niin joskus on mahdollista vieläkin, mutta et niin päin ei saa olla, että ei olisi mitään nimeä, mutta tiedän, että jossakin Aasian maissa, niin siellä saattaa olla henkilöitä, joilla on vain 1 nimi. Voi olla, että virallisesti on vain 1 nimi ja sitten on epävirallisesti monta nimeä, mutta joo, Suomessa se on ihan velvollisuus, että täytyy rekisteröidä. No tässä on sitten taas tämä, mitä sanotte näistä? Tekoäly teki tällaisen graafin Suomen kansalaisen velvollisuuksista, niin oletteko samaa mieltä vai eri mieltä? Se on käyttänyt vähän vääriä nimiä tässä, toi koulutusvelvollisuus, se on oikeasti oppivelvollisuus. Ja sitten juripalvelu, mä en oikein
toi on, mä luulen, että lakitekstissä se on niin kuin todistaminen oikeudessa, eli jos sinä näet rikoksen, niin sitten sinulla on velvollisuus mennä todistamaan sitä ja auttaa, jos joku on hädässä. Kunnioittaa ja on toleranssi kestää tilanteita, niin onko tämä parempi teidän mielestä kuin ensimmäinen graafi? Minusta tämän lakin noudattaminen pitää olla perustärkeä tässä asiassa, mutta Et vaihdettaisiin nämä toisin. joo. Joo. Ehkä nämä voidaan laittaa tästä taas sillä tavalla, että toi olisi varmaan tärkeä. Mutta kyllä varmasti niin kuin nämäkin on tärkeitä, että ne on vähän eri tason asioita. Koulutusvelvollisuus, oppivelvollisuus. Joo, mutta minusta oli aika hauska kokeilla, mitä se tekee. Ja tässä on taas hänen piirtämä kuva ja sitten, eli täällä on lakien noudattaminen, verovelvollisuus, asevelvollisuus, oppivelvollisuus, ympäristön suojelu, äänestäminen, todistaminen oikeudessa ja auttaminen, kunnioittaminen on niitä asioita. Sitten mä pyysin, nyt me mennään meidän tämän päivän aiheeseen, eli siihen lakkoiluun. Olette ehkä uutisista huomanneet, että meillä on tulossa ehkä paljon lakkoja tuossa helmikuun alussa. Ja mä pyysin tällaisia historiatietoja, koska siellä oli tosi paljon tekstiä, niin pyysin graafin niistä, että Suomessahan on ollut silloin, kun on sotien jälkeisenä aikana, niin paljon on lakkoiltu, eli ihmiset on taistelleet oikeuksista, ehkä ei niinkään velvollisuuksista, mutta heidän oikeuksien puolesta. Ja nyt ehkä tällä hetkellä Suomen valtiolla on paljon, paljon velkaa, mutta kuitenkin nyt työpaikoilla ihmiset ajattelevat, että Suomessa tämä palkkojen kehittyminen on ollut tosi hidasta ja erityisesti jollain tietyillä aloilla, että se päiväkotien palkkojen kehitys on ollut aika kriittinen kysymys. Niin tästä näkee, täällä on ollut 60-luvulla on ollut paljon, paljon lakkoja ja sitten 70-luvulla on ollut vielä jonkun verran ja sitten työmarkkinat on muuttunut ja työelämä on muuttunut tosi paljon. Ei tämä oikein kerro kauheasti tämä graafi mitään, mutta tässä on siitä historiasta, että Suomessa on lakkoiltu paljon. Miten teidän kotimaissa, onko teidän kotimaissa tällaista voimakasta traditiota taistella oikeuksien puolesta työpaikoilla? Onko Selin Turkissa lakkoja, lakkoilutraditiota? Joo, eli täällä joskus käydään lakkoa, mutta ei niin paljon kuin menneisyydessä käytiin. Esimerkiksi täällä 80-luvulla ehkä oli paljon enemmän lakkoja. Ja nykyään vaikka lain mukaan ihmisillä on oikeus käydä lakkoilua, niin ei se toteudu käytännössä niin täydellisesti enää, valitettavasti. Mutta joskus vieläkin lakkoillaan täälläkin, mutta Joo, nyt harvoin. Joo, oletko sä itse ollut joskus lakossa? En, minä en koskaan ollut. Joo, joo. Mä rupesin miettimään myös, että olenko minä ollut. Et on ollut monenlaisia lakkoja, mutta
ehkä yksi kerta joskus, yksi tai kaksi päivää on ollut opettajien pakko, mutta en enää edes muista. Mutta se ei ole ainakaan minun aikana ei ole toteutunut, tai minun alalla ehkä ei ole niin toteutunut. Mutta sama trendi Turkissa sitten kuin Suomessakin, että vähemmän nykyään. Joo, mites Polina on ollut? Nyt tietysti nyt on ihan eri tilanne Ukrainassa, mutta jos olisi normaalit ajat, niin onko Ukrainassa ollut lakkotraditiota? Joo, Ukrainassa on lakkotraditio ja siellä oli paljon lakkoja. Esimerkiksi jos eduskunta jo Joo. haluavat change Joo, mutta the law, mutta lakia. joo, like, ja mitä mikä se esimerkiksi ympäristösuojelu lakia paljon ihmiset Joo, ainakin protestoivat. protestoivat, joo, Joo. protestoivat, joo. Joo. Ja myös en tiedä, jos Maidanit on myös lakkoja. Maidan, Joo. Joo, mitä? se on niin kuin, jos käännetään, niin strike, niin sehän on myös niin kuin mielenosoitus. Ja sitten nyt suomeksi oikeastaan on niin kuin kaksi eri sanaa. On niin kuin lakko, on se, mikä on työtaistelu, ja sitten on mielenosoitus, on sitten se. Mut joo. Joo. Siellä oli paljon mielenosoitus. Joo. Joo, eli se on myöskin sellainen osoitus siitä, että ihmiset ovat tietoisia ja kiinnostuneita, mitä tapahtuu yhteiskunnassa. Joo. Entäs Tao, onko miten Kiinassa? Oletko sä ollut sellaiseen aikaan Kiinassa, että... Ne lui tämä Wikipedia tieto, että alussa Kiinassa oli lakko vapaus, mutta vuonna 1922 alkaen se Joo. kieltää tämä Joo. kieltää, mutta kuitenkin ei kieltä, ei saa, mutta myös ei kieltä. Ei saa se vapauta, ei saa lakko vapauttaa, mutta myös ei kieltä. Mutta Aha. viime vuonna 2023, koronan jälkeen, siinä enemmän ja enemmän on tullut kuitenkin. Joo, No, ja on alkaa ei saa lako, mutta tämä sanoiko väärin. Tuho 182. Ahaa. 82, joo. Joo. Tuho No mä ajattelin, että se oli tosi kaukana. 82, anteeksi. Joo, 82. Mä laitan vihreällä sen tuohon Joo, päälle. joo. Joo. Ja Eli... kieltää, joo. Ja nyt on kielletty. Nyt tässä sano ei kieltää, mutta kuitenkin ei saa sitä, mutta myös Joo, ei kieltä. joo. Sitä ei, kuitenkin ei ole tämä ihan keskenään, ei mitään selkeä laki määrätty. Joo. Joo. Mitä tapahtuu, jos joku lakkoilee Kiinassa? Niin, että viime vuonna minusta koronan jälkeen onko sinne se onnistui, eikö se tämä korona, tämmöinen raja, onko se vapautuu, onko se Joo. toimii, se tarkoittaa se koko maa. Joo. Joo.
veli ilman väkivaltaa tullut Joo. lakko, joo. Joo. Onko valkoinen paperi tämmöinen lakko tai jotakin? Joo. Joo. Joo, se on hyvin kompleksinen asia Joo. Kiinassa, että se ei ole niin kuin, siinä taas ei voi verrata, koska ihan kaikki toimii eri tavalla ja eri perusteilla, niin joo, mielenkiintoista, tosi, tosi kiinnostavaa. Kiitos, kiitos kommenteista. Tässä on nyt vähän sanoja ja tuossa on taas tekoälyn tekemä kuva. Se ei ole siis oikea todellinen kuva, vaan siinä oli hänen näkemys modernista lakkoilusta. Mutta tässä on lista sanoja ja mä ajattelin, että mä teen, kun mä julkaisen tämän videon, niin mä laitan siihen videon alle nämä sanat. Mä teen semmoisen yhden pelin, Wordwall-pelin, ja mä laitan sinne nämä sanat ja käännökset, niin jos haluat treenata sanoja, niin voit harjoitella sen tehtävän avulla. Haluatko kysyä jotakin näistä sanoista? Kaikki ovat aika abstrakteja ja kaikki liittyvät lakkoon. Veikkaan, että eivät ole ihan teidän arkipäivän sanastoa. Mutta jos olet utelias ja haluat heti tietää jonkun näistä, niin tai kysyä. Mennäänkö eteenpäin? Joo. Tällaisia tiedotuksia mä googlailin vähän esimerkiksi nyt. Tässä on varmaan eilisen uutinen. Joo, tämä on eilen. Niin täällä on nyt paljon artikkeleita. Tämä on siis Ylen kanava. En tiedä, no Selin sä tiedät, sä seuraat uutisia. Joo, niin täällä oli paljon siitä, että ei ole kyse yleislakosta, eli kaikki organisaatiot eivät mene kiinni tai kaikki alat eivät mene kiinni, mutta aika laajasta lakosta on nyt kysymys. Eli siellä on paperiliitto on menossa lakkoon ja sitten siellä on poliittista päätöksentekoa, siinä vastustetaan. Ja nyt kun me katsotaan täältä, mitä aloja esimerkiksi on helmikuun alussa, niin päiväkoti. Sitten täällä on bussit, liikenne, siellä on niin kuin junat ja bussit ovat ainakin menossa lakkoon. Sitten täällä on postin työntekijät ovat menossa lakkoon. Ja tuossa äsken sanoin, että ne paperiliitto ja onko täällä sitten lentokoneet, eli jos olet lähdössä matkalle nyt, niin voi olla, että sun täytyy odottaa pari päivää, että lentokoneet kulkevat. Ja niin edelleen. Täältä tosi nopeasti voit löytää artikkeleita ja joo. Ja löytyy myöskin podcasteja, jos sinua kiinnostaa kuunnella, niin tällaisia asioita. Tuolta Selkosanomista löytyi vain vanhoja viime vuodelta, junalakko ja bussilakko, mutta nämäkin on ihan kiinnostavia artikkeleita, että jos haluat harjoitella sanastoa. Mut joo, ehkä kysymys sinulle, että mistä syystä Suomessa nyt lakkoillaan? Löydät vastauksen täältä lyhyestä tekstistä. Mitä lakon avulla halutaan muuttaa? Ehkä poliittisia päätöksiä. Eli ihmiset eivät ole tyytyväisiä hallituksen ehkä säästötoimiin tai muutoksiin, mitä hallitus on tehnyt. Eli syyt ovat poliittisia. Ja me katsottiinkin äsken, että mitkä kaikki
ovat menossa lakkoon. Voi olla, että liittyy vielä lisää eri aloja. Ja siellä on hyvin voimakkaasti eri mieltä. Ja no, tavallisesti kun puhutaan työlakosta, niin mitä lakkoilijat haluavat? Tässä ei ole sen tarkemmin, mutta ehkä yksi asia ainakin voi. Haluavat parempi työelämää ja palkkaa. Hyvä. Palkkaa, Hyvä. kyllä. Kyllä, parempaa palkkaa. Joo, parempaa palkkaa. Joo, kun me just puhuttiin tuossa, että Suomi on tasa-arvoinen, niin sitten esimerkiksi toi päiväkotiala on sellainen, että he kokevat, että se alan palkkaus ei ole tasa-arvoinen, jos verrataan muihin aloihin. Joo, kyllä on siellä muitakin kriteerejä, mutta kyllä se raha on yksi iso. Ja mä laitoin tähän dokumenttiin linkkejä, jos haluatte tämän tunnin jälkeen katsoa noista lakoista jotakin, mutta vähän puhumisen tehtäviä. Nyt tapaat naapurin ja naapuri on tosi harmissaan. Häntä harmittaa, kun on lakko ja lasta ei voi viedä päiväkotiin. Hänen pitäisi itse mennä töihin, mutta ei voi. Nyt on 2 päivää päiväkodit lakossa, niin Tao, mitä sanot naapurille? Joo, mun harmi. Mutta sitten eikö se toisaalta, jos ajatellaan positiivisesti, että eikö se kiva olla 2 päivää lapsesi kanssa kotona? Saa vähän välillä levätä. Joo, mutta ei mitä voi tehdä. Se on, joo, se on se. Me itse me voi mitä tehdä, mutta kuitenkin pitää vain hyväksyä, mitä on tapahtumassa ja nauti tästä lapsi kanssa vietämästä ajasta. Joo. Mitähän mä kirjoitin? Vaihdetaan kirjaimet vielä. Kyllä. Eli toisaalta voit nauttia siitä. En tiedä, kyllä varmaan suurimmassa osassa työpaikassa pomo ymmärtää sen, että jos lapsi on kotona, niin ei voi taikka sitten ottaa lapsen mukaan työpaikalle, mutta ihan kaikissa työpaikoissa ei ole ehkä turvallista. Joo, okei. Okay. Seuraava tilanne. Nyt Polina, sä puhut sun lapsenhoitajan kanssa. Sä olet ehkä viemässä lasta Suomessa päiväkotiin ja sä tiedät, että hoitaja on jäämässä kohta lakkoon. Niin mitä sä sanot hoitajalle? Moi, minä sanon kirjan, että kirjan, email, että helmikuussa on lakko. Tiedätkö sinä, jos joku päiväkodilla on vapaa. En tiedä, mikä se on päiväkodi, joku joku auki, kun kaikki on suljettu. Vapaapaikkoja, joo, kun kaikki Joo. on suljettu. Joo. Joo, niitä on varmaan jotain sellaisia varapäiväkoteja tai sijaispäiväkoteja. Tai mä kirjoitin nyt varapaikkoja, en tiedä onko se paras vaihtoehto, mutta joo, ymmärsin mitä sä tarkoitat.
Tai onko tai onko jotakin paikkaa, johon olisi mahdollista viedä lapsen hoitoon? Joo. Onko muita ideoita, Tao tai Seline? Mulla ainakaan ei ole. Joo, ei mullakaan oikein mitään sellaista ihan tosi hyvää, mutta tuo kelpaa. No sitten Selin, sä olet Lakossa ja sulla on jostakin syystä suomenkielinen isoäiti ja hän on vanha eikä ihan ymmärrä, voi olla vähän ehkä dementoitunut. Yrität selittää, mistä on kysymys. Okei. No nyt Suomessa on tosi vakava tilanne ja tämä on ihan tärkeä yhteiskunnan kannalta. Ja koska meillä nyt ei ole hyviä työoloja ja ei ole hyviä palkkoja, me emme voi elää ihan nyt rauhassa ja tämän takia nyt meidän pitää taistella meidän oikeutta oikeuden vuoksi. Ja tämän takia minun on pakko nyt menemättä töihin päiväksi tai toiseksi päiväksi, jotta me saadaan parempia oloja meille kaikille. Ehkä tämmöistä. Joo, hieno. Mä ihan muutaman asian vähän muutin sun puheesta. Meillä on hyvät työolot ja ei ole hyvät palkat, emmekä voi elää ihan rauhassa. Ja sitten en muista, sanoitko sä, meidän pitää taistella meidän oikeuksien puolesta. Se on ihan hyvä. Tämä on variantti. En muista, sanoitko näin. Voi olla, että sanoit. Muistaakseni sanoin vuoksi. Joo, joo. Mutta sitten ton mä vaihdoin, että tämän takia mä en mene töihin pariin päivään. Tiedätkö miksi? Tiedätkö miksi mä kirjoitin näin? No se tarkoittaa ehkä 2 tai 3. Joo, ja tämä on niinku tavallaan semmoinen, koska tämä on negatiivinen lause ja tässä on niinku prosessiajattelu, niin sen takia tässä täytyy olla tämä pariin päivään. Joo, ja sitten tuonne pitää laittaa vielä, jotta me saadaan, se oli minun virhe, ei sinun, paremmat olot meille kaikille. Joo, hyvä. Ehkä täti ymmärsi, mitä sä selitit. Toivottavasti. Joo. No sitten Taolle, sä puhut pomon kanssa. Sulla on lakko ja kaikki sun kollegat on lakossa. En tiedä, onko stand-up-koomikot, lakkoilevatko he, mutta sä et halua olla nyt solidaarinen sun lakkoporukalle. Mitä sä sanot pomolle? Joo. Minun pitää sanoa mielipiteestäni, koska tämä on mulle tärkeä, vaikka kaikki muut menevät lakkoon. Minusta, että tämä palkka on ihan riittävää. Se tilanne riippuu niin paljon muista asioista ja sitten meidän yrityksemme kaikki meni hyvin tai toimi hyvin. Ja jos me emme muuttu liian ahneiksi, sitten me pärjää ihan hyvin. Miksi meni turhaan lakkoon? Minkä vuoksi? Minusta muut haluaa vain seurata sitä muotia. Tai kaikki muut menevät lakkoon, meidän pitää mennä lakkoon. Mutta itse asiassa meidän firma, mitä asiat toimii niin hyvin. Minusta ihan turha mennä lakkoon. En minä halua mennä.
Joo, meidän firman asiat toimii ihan riittävän hyvin. Joo, mä en kirjoittanut sun ensimmäistä lausetta. Sä sanoit, että nyt, miten sä aloitit, että... Minun pitää sanoa mun mielipiteestäni, joo. Joo. Kertoo mun mielipiteestäni tästä asiasta. Joo. Kirjoitan senkin, kun se oli hyvä johdatus tähän. Ja... Joo, ja mä sanon mun mielipiteen, koska mulle on tärkeää, vaikka kaikki muut menis lakkoon, niin minusta tämä on ihan riittävä. Ja on, riippuu paljon muista asioista, meidän yritys tai sitten meidän voi sanoa vaikka toimiala toimii hyvin. Ja ei ole hyvä muuttua liian ahneiksi, koska me pärjätään ihan hyvin. Ja sä et halua mennä samaan muottiin kuin kaikki muut. Minusta se on vain tämä lakko tapahtuu siksi, että kaikki haluavat seurata samaa muottia. Joo, hyvä. En tiedä, mitä kollegat sanoisivat, mutta hyvä vastaus tehtävään. Kiitos, Tao. Polinalle, nyt saat valita jonkun oikeuden, mitä sä haluat vaatia. Sulla on joku asia, mikä sua harmittaa. Ja olet ehkä, en tiedä, oletko jossakin kauppakeskuksessa tai oletko jossakin julkisessa tilaisuudessa tai missä olet, mutta haluat jotakin sinulle tärkeää. Se on vaikea. Ei tarvi olla totta. Haluat lisää palkkaa, haluat vaikka jonkun työsopimukseen jonkun muutoksen, sulla on ehkä ei ole annettu lomaa ja sun työsopimukseen kuuluu loma tai mitä vaan. Okei, okay, se on loma. Haluaisin tarkistaa, kuinka monta päivät minun loma on, koska ajattelen, että mun oikeudekseni on mikä se on, 5 viikkoa loma, viisi, joo, loma, ja minulla on vain neljä ja 4 viikkoa, ja Kyllä. Joo, ja tämä riittää, koska sä jo kerrot, mikä sun ongelma on. Eli sä olet aika ystävällinen tässä. Sä voit sanoa sen voimakkaammin, mutta asia on ihan selvä ja ihan ok. Hyvä. Kiitos. Joo. Nyt on jo minuutin yli, mutta sano Selin vielä lyhyt kommentti. Jos nyt olisi Istanbulissa lakko, niin miten se vaikuttaisi sun arkielämään, vaikka olisi näin laaja lakko kuin Suomessa, että bussit ja kaikki päiväkodit ei toimi? Joo, no jos olisi näin laaja lakko Istanbulissa, niin se hidastaisi elämää tosi vakavasti, koska täällä asuu niin paljon väkeä, noin 16 miljoonaa ihmistä.
Ja esimerkiksi jos joukkoliikenne ei toimisi, niin monet ihmiset eivät pääsisi töihin. Ja jos päiväkodit eivät olisi auki, niin monilla ihmisillä ei olisi muita vaihtoehtoja, koska vaikka isovanhemmat eivät aina asu lähellä, niin heillä ei olisi muita vapaaehtoja viedä lapsia muihin paikkoihin. Eli siitä tulisi paljon ongelmia. Ehkä ihan lyhyesti voin sanoa näin. Joo, kyllä. Joo, ja se on, mä luulen, että jos verrataan Suomen tasolla, se vielä ei ole mikään hirmu. No, kyllä se vaikeuttaa elämää, mutta sitten jos 16 miljoonaa ihmistä ei pääse liikkumaan, niin Joo. se on jo tosi vakava vaikutus. No niin, katsotaan, saavatko ammattiliitot ja poliitikot sopua näissä asioissa ja tuleeko meille ensi viikolla lakko vai ei. Toivotaan, että löytyy sopuratkaisu asioihin, mutta kiitos kovasti ja mä laitan stop. No moi, tervetuloa.